Tässä kasuaalisti tulin tänne kahtoo, että mitäs täältä löytyykään, niin mitäs sieltä sitten löytykään. Jotain, millä oli pitkä häntä ja sit juoksi kovin kovaa vauhtia, ainakin se on hiiren paskaa aivan tää. Ihan hyvin on tuppelit maistunut. Pitää heivata pihalle. Tänne tässä ole vaan litkua ja täällä paljon enää pelastettavaa on, mutta kyllähän jotakin.